Jaa, testata koirapuisto. Levii, päästi YouTubeen. Sissi! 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 Levi! Levi! Sissi! Sissi! Sissi, Levi. Hei. Niin, katsotaanpa lisää, ollaan koirapuistossa. Levi vaan kusseet. Sissi on tuolla. Tuolla meni. Mitähän sä löysit tuolta? Levi! Sissi! Jätkä on kuseella. Nyt se lähti. Siellä meni. Iso koirapuisto. Hyvin hoidettu, nurmikko leikattu ja kaikki. Mikäs tää? Tuolla meni. Tuolla meni. Onkohan se kunniakierroksella? Tuolla, tuolla, tuolla. Siellä meni. Sissi menee tuolla. Siellä. Tuolla meni. Käy sakki. Tuo tänne. Tuo tänne. Tuo tänne. Tänne näin. Tuo tänne se. Ei sitä aleta syömään. Ei. Kyllä vähän kuuma. Joo. Annan pois. Vai mitä siis? Häh. Onko hauska? Laitan juman vettä.